No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on kullankaivaja klapaa täällä taas. Ja nyt te ollaan siinä pisteessä, että niin kuin näette, tuolla on se porakone. Tuossa kävi äsken kylällä pyörähtämässä, kaivo yhden sankollisen kultaa, möin kullat, tankkasi auton, jerrykannut täyttä ja ostin tuon samalla. Niin nyt niin kuin ajattelin, että en tuota kohtaa nauhoita, koska ollaan niin kuin viime aikoina niin paljon käyty kylällä, niin oli niinku jotain muutakin sisältöä välillä kuin pelkkää ajamista, mutta nytten tämä voi siirtää tähän porakonneeseen, tämä jätkä täältä näin. Ja nyt meillä on täällä sitten kolme työntekijää töissä. Niin kuin näette, kullan määrä nousee tosi nopeasti. Kaatokke! Tulee niinku yli 5 sekuntiin tulee gramma kultaa nytten, mikä on... Ehkä onko tuo gramma? Ei. Niinku 10 grammaa tulee 5 sekuntia, eli noin, en osais laskea, antaa olla, en rupea niinku liikaa tuota miettimään, mutta nyt lähdetään sitten tuolla porakoneella vetämään muutama reikä tuonne mappiin ja saa nähdä sitten, mikä on paras kohta, mistä ruvetaan kaivaamaan, ja tähän tarvittaisi tiede kolmonen sitten. Jaha, nyt muuten jäin kiinni tähän, ei voi tehdä yhtään mitään. No, painetaan restoreja tältä sitten tukon kohdalta. Näin. Okei, se hyppäs tähän sitten. Niin seuraavahankin on tier 3 sitten ja se saadaan varmaan... Nyt tässä porataan tämän jakso, ensi jakson kaivetaan. Plus minä voin itse kaivaa muutaman sankon, niin... Ei seuraava, vaan sitä seuraavan jakson saahan se... Tier 3 sitten jo. Mutta nytten pitää ottaa ohjaan kätteen ja... Ruvetaanpa kaahtomaan. Ja tämä homma toimii. Oho, nyt sammutin. Nyt on päällä kone. Vaihdetaan kuvakulma. Seestä. Näin, ja sitten lähdetään niinku ajamaan tuonne valtaukselle päin. Ja niinku, nyt ihan niinku vertailun vuoksi. Mä katsoin tuon Tenhon jakson, kun se poraa sillä ykköskaivoksella. Ja sai parhaalle, jotta oliko se 65 grammaa per tämmönen juttu, niin nyt nähdään sitten itse tässä, mikä on se meidän tulos täällä. Ihan niinku vaan mielenkiinnosta haluan tietää. Nyt niinku... Drill up, okei, L:stä. Eli näin helppo se on. Nyt se porra, niinku näette, tosi yksinkertainen homma. Niinku kun laittoi vitsillä kommentteja, etten osaa porata. Hyviä kommentteja, jatkakkeen vaan. Ja noin, vejätän nyt tämältä ylös. Ja sitten vissiinkin sinne gold mappiin tulee tieto. Mikäs nyt tämä numero on tässä? No, eikä sä oot väliä oo. Gold mappi, Ja nyt tässä on sitten kysymysmerkki, missä mä oon tällä mapissa, niinku... Onko se täällä? Ei. Journal ei. Niinku miten tämä homma toimii tässä, kun... Tänne ei tule niinku mitään... lukemaan. Onko mä jotain tehnyt väärin täällä vai? Niinku tässä on tämä valtaus näkyy, tämä alue täällä. Tännepä ei pääse. Täällä nyt näkyy nämä numerot. Vai onko tämä niinku se väärä paikka sitten? Eikö joo, tämä on parsille kolmonen. Kyllä. No niin, nyt nähdään tällä paljon kultaa. Eli tässä on vain 7 grammaa per kuutio, vai 9 grammaa. Eli käytännössä ei ole kultaa tässä ollenkaan, mutta... Tuo oli vaan tämmönen koeporras. Tuo on niinku periaatteessa huonompi, kun ykköskaivoksessa voi saada varmaan mistään. Eli täys nolla. Okei, ja nyt haluaa tulla työntekijä töihin meille. Ei voi mitään. Porataan nyt tähän sitten. 308. Nyt niinku voidaan tähän vaikka vettää tämmönen 3 linjaa. Porataan kerralla 3. Nyt kun ollaan tässä lähellä, mistä mä itse oon kaivannut tuosta reiästä noin kilo per sankko 2 kertaa nyt putkeen, niin... Tänään. Tämä on varmaan se paras alue, sitä tuolla perällä voi olla myös tuolla kaukana. Hyvä paikka. Tämä on aika niinku... lepposaa hommaa tämä ainakin. Ei tässä niinku ainakaan mitään vaikeeta oo. Porata. Niinku tuo ylempi tatti vaan alas ja ylös, kun se on porannut. Tosi helppoa. Noin. Sieltä saadaan näytteet talteen ja sitten vaan tuon 3.10 ja katsotaan sitten lopputulos.
Tässä varmaan jotta 100 grammaa per kuutio oltava ja... Eikö ookki? Noin, ja sitten taas seuraava potilas sinne. Tämä on koko samassa aikaisessa porras niinku paikkoja, hampaita. Tällä porataan vähän isommalla koneella. Noin, ja nyt te sitten katsotaan jännityksellä, mikä on se... Mikä on se niinku se määrä? Vähän niinku jännittää, gold mappi. Näin auki, ja joo. Kyllä. Tämä on niinku tyhjä. Niinku tämä pinta on ihan tyhjä. Okei, eli mä olin oikeassa. Tämä paikka on semmonen, että pinta on tosi köyhää. Pohjalla on se kulta. Niin täällä on 50 grammaa kuutio ekassa. Sitten täällä on 77. Tämäkin on jo hyvä. Kohtalainen. Parempi kuin niinku yksikään paikka siellä ykköskaivoksella varmaan. Ja sit tässä on jackpottia. 126 grammaa per kuutio. Niinku tämä on sitten jo... Niinku 7 metristä allakkaan. 4 metriä ei oo mitään. Eli jos niinku rupeaa kaivamaan kultaa, niin se ensimmäiset sorat voi kipata vaan niinku pois. Ei tarvii sankkoa laittaa tätä ollenkaan, koska se on ajan hukkausta. Niinku viime jaksokin kaivettiin, muistatteko? Kaivettiin tuo reikään se ensimmäinen kuoppa. Ei tullut oikein mitään. Sitten kaivettiin toinen, niin rupesi saman tien tulemaan yli kiloa kultaa. Nyt mennään se seuraavaan tähän. Jatketaan tää linjaa niinku. Mä en sitten tiedä, mistä mä voin tätä kaivaa niinku huoletta. Sitä tier kolmosta. Ja kun miettii tätä tier kolmonen, niin maksaa ottaa vajaa 400 tonnia. Se on niinku kaivettu alle puoleen tunti sitten, että kolmonen tällä menolla. Se on tosi nopeaa, kun tulee yli kiloa sankosta. Saanko kaivaa onkin 3 minuuttiin täytteen, mitä nyt pystyykään maksimissaan kaivamaan. En ole ihan varma sitä ajasta. Mutta se on tosi nopeeta. Noin, niin jos kaikki muistaa, saa ykköskaivoksen, mä kaivaan 25 sankkoa, se huuhottiin kaikki. Nyt kun niinku tässä sama homma, niin se olisi niinku 30 kiloa, se huuhtominen. Eli kylvetään rahassa nyt, voin sen verran sanoa. Nyt ei ole niinku rahasta enää pullaa. Tiedi kolmonen saa hankittua ihan saman tien. Sitten kysymys kuuluu, mitä sen jälkeen tehdään. Vai onko pelistä loppua kontentti kesken vai ei? Joo, kyllä. Niin kuin näette. Tämä vaan kasvaa tämä kullan määrä täällä. Tässä vaan heikkelee. Nyt palataan tuohon akuankan rekkari yksi vielä. Niin sitten nähdään niinku... Kannattaako tänne päin lähteä vai ei? Tämä on tosi hyvä laite ainakin, kun täällä näkee sen alueen niin tälleen tosi tarkasti, mistä kannattaa kaivaa ja kannattaako pinta ottaa talteen vai ei. Eli niin nyt nähdään, että täällä ei kannata pintaa ollenkaan edes kaivaa talteen, vaan se kannattaa tänne kipata jonnekin muualle. Mäkkeen vaan, tosi nopeasti. No noin, ja sitten katsotaan tämän akuankan rekkari, onko täällä kultaa roopeselta tullut vai... Ai jumaliste, kahtokkee 152 grammaa per kuutio on täällä jo. Niin tämä on varmaan se paras väri tämä näistä. Niin kuin tämä vaalee. Kyllä. 152 grammaa kuutio 10 metrissä. Niin kuin mitä ihmettää. Tuo on niin kuin semmonen 1,5 kiloa per sankko jo. Eikö ookki? Jos tälle laskee nopeasti. Onko tällä sitten enemmän? Tsekaattaanpa tämä liina. Tämä niin vaikuttaa tosi hyvältä kohdalta. Niin tuo kone pitää nyt siirtää sitten ensi jaksoon. Siihen hotspottiin. Ja ruvetaan sitä kaivamaan suoraan. Ja sitten miten jos nyt tehdään, kun saan tier kolmonen, niin... Mulla on ongelma, niin kuin tiedätte. Oho, nyt osuu kyynärpää tuohon käsiin noijaa, mutta niin tuolla tier kolmosen paikka on tuolla kaukana. Niinku, mä en niinku tiedä miten se tier kolmonen sitten toimii. Pitääkö se kaataa suoraan sitä juttua vai pitääkö se vie sankoilla sitä? Jos se pitää niinku suoraan sen kaataa, niin sitten ollaan kuseessa. Meidän pitää ostaa semmonen kuorma-auto, minkä niinku lastattaa kavinkoneella sitä sorraa, sitten viiä ja kipataan sinne, jos se toimii. Nimittäin jos nyt joutuu tekemään semmoisen homman, että joutuu tulemaan tänne, ottamaan yhden kauhan ja ajamaan tuonne, sitä ei niinku mitään järkeä tehdä sitä sitten. Siinä on niinku paikka olla joku semmonen oikee homma, miten se tehdään. Minä en tiedä vielä sitä. Joko niinku pitää sankoilla täyttää se rumpu. Tai sitten sillä isolla kuorma
kuorma-autolla vie sinne sitä sorraa. Mutta nyt tässä nähdään pari uutta. Ei oo totta, ei oo totta. 178 grammaa täällä jo. 170 tässä, joo. Tänne päin kun mennään, niin kasvaa vaan koko ajan. Oi, nyt pääsitpä jo kaivamaan kultaa. Ei tämä oo totta enää. Tämä niin varmaan on maksimissa 200 grammaa per kuutio. Ainakin näin voisi luulla. Ja se on noin 2 kiloa per sankko kultaa. Mitä niin kuin siihen sanotte? Melkein 100 tonnia per sankko kaivaa kultaa. 10 sankko niin melkein 1 000 000 dollaria. Alkaa olla vähän liian helppoa tämä homma jo. Tässä sitten vähän laskee, mutta niinku tämä... Täällä on niinku pinnassa sitten enemmän sitä. Niinku nopeammin tulee se kulta vasta. Niinku näette, mä oon aivan kultainen. Tämä on oikein kultasuoni täällä. Täynnä kultaa. Ottaa ottajaansa. Mutta vielä porattaa muutama reikä. Koska niinku tämä jakson idea on porata vaan. Ja niinku mitä enemmän porataan, niin sitä enemmän saadaan tietoa tästä alueesta. Ja ne jää tuonne mappiin talteen, niin sitä voidaan kahtoa, mistä rupeaa kaivamaan sitten. Eikös niin? Niinkään se mennee. Tässä on totta kahviakin välissä. Ai ai ai. No niin, seuraava potilas. Onkohan täällä paljon kultaa sitten? 177, joo. Okei. Tai niin nyt voi tehdä semmoisen homma, että vetäis tästä toisen linjan, koska se on tosi tyhmä kaivaa vaan yhtä linjaa. Se on tulee niin kappeen, tuleeko semmoinen joeuoma sitä sitten. Eli niin paras olisi semmoinen kaivaus, että niin 4 tämmöistä neliöä olisi yhdellä alueella. Se olisi 4 neliöä, niin kuin tälle neliössä, mistä pystyisi kaivamaan sen tosi hyvin kaikista. Se on niin paras tapa minusta kaivaa. Noo. Noin. Joten niinku tehdään tämmönen koeporras tänne toiselle puolelle. Ei varmaankaan se kulta niinku täällä ainakaan lopu. On tämä kyllä. On tämä työmaa. Niinku hyvässä mielessä. Nyt eletään sitä unelmaa. Ollaan tultu Alaskaan. Kullan perässä. Alku oli niinku tosi hyvää. Sitten tuli semmonen suvantovahja. Ei saatu oikein kultaa. Vähän meitä koeteltiin ja sitten... Elää porra uudestaan. Hei. Näin. Ja niinku sitten sen huonon vaiheen jälkeen tuli semmonen ihan kohtalainen vaihe, mistä mä niinku itse kaivon tosi paljon ja saatiin tämä firma rullaamaan. Ja nyt sitten ollaan tosi hyvällä mallilla tulevaisuutta ajatellen. Niinku mitä mä tullaan rahalla tulee edes tekemään, kun mä kaivan tämän tyhjäksi. Niinku jos niinku mietitte, että mä kaivan tällä 100 tuntia. Se on niinku varmaan 1000 kiloa kultaa valehtelematta. Niin mitä mä sen rahalla teen? Kun niinku tavara loppuu kesken, mitä voi ostaa. Sit se on vaan tätä hupiikaava, mistä loppu. Ja kun mä tiedän, että se niinku siellä liikkeessä on myynnissä semmosia isoja koneita, mitkä maksaa yli milli, mutta nekkä ei niinku tunnu missään. Millin kaivaa tunnissa täällä. Helposti. Tosi niinku easy homma. Nytten sitten. Täällä on sitten vähemmän kultaa. No tuossa on ihan pohjalla. Entäs mennään tänne? Legendi. Okei. 3-2, kavettaanpa siitä. Yes. Se on tuolla eessä päin. Niin kuin näette, tuolla yllällä kullan määrä kasvaa. Tietenkin tekee koja hommia. Ne kaivaa kojan meille silti semmoista pientä pesämunnaa tuonne, jos itse ei jaksa kaivaa. Ja sitten niinku pari tuota kommenttia, että ota se vuokraus pois siitä ekasta, niin tuossa äsken katoin, niin ei sitä varmaan saa pois. Mutta niinku, sehän homma menee sillä tavalla, että se vuokra on sen mukainen, mitä sä kaivettaa. Eli jos mä kaivan 0 grammaa, niin se vuokra on myös 0 silloin, eli mutta ei lähde mitään maksua. Nyt niinku lähtee seuraavasta jutusta, mulla on vielä pikkumaksu, koska se yksi työntekijä kaivoi sillä niinku päivän verran itsestään. Mutta niinku muuten ei pitäisi lähteä mitään. Joo, tässä on sitä 6-3. Tämäkin on tosi hyvä. Tänne päin se laskee. Nyt pitää vielä tehdä muutama homma, niin saadaan
vähän selvempi homma tästä alueesta, että se kulta on niinku tälleen kasassa eikä vaan yhdessä nipussa. Nyt niinku tämä varmistaa sitä, että se on kasassa se kulta. Pystyn niinku kaivamaan ilman silleen huolehtimatta, että nyt kavettaa ohi pikkusen. Näin. Ja porataan pari reikää, sitä voitaisiin siirtää tuo kone tuonne ja vettää johot tänne paikkaan. Niin on sitten ensi jakson kullankaivu se tuppi valmiina tässä ja... Näin. Ja sitten vaan seuraava. 3.40. Tämä on varmasti viimeinen reikä. Niin kuin tältä erää voi ja sitten myöhemmin porata lisääkin jos tarvii. Jos nyt te laitatte kommentteja, että oliko tuo se paras paikka, mä onko teillä vielä parempia juttuja, niin sitten voidaan porata lisää ehdottomasti. Ja niin kuin tuokin kultavartainussa on, niin se on ihan liikaa mulle jo. Ja nyt te sitten viedään tämä laite vaikka tänne 366 parkkiin. Tähän lähelle sitten valmiiksi seuraavaa hommaa. Noin virrat pois, jotka ottaa sitten viimeinen tätä. Joo, kyllä. Nyt kannattaa ottaa kauemman tälleen tästä tämmöstä. No tämmöstä kahta linjaa tässä vaan. Ylöspäin se kulta vähän laskee, mutta silläkin sitä on kyllä. Joo. Hyvä homma. Ei mitään hätää. Eikö tätä koneesta nyt pääsis pois? No mitä ihmettä? Miksi laitetaan tämä nyt päälle, vaikka... No mennään auton kyytiin, se hyppää sieltä pois sitten. Nyt sattu. Mitä nyt tapahtui? Meni peli ihan sekaasi. Eikö vaiho ajoneuvon paikkaa ohjaimesta? Nyt tämä ruutu jäätyi paikalle. Älä tipu ohjaan lattialle, sain kiinni, hyvää. Eikö mitä nyt tapahtui? Varmaan peli jääty ja save meni siihen. Ei, miten niinku tämä nyt jääty tälleen? En niinku tehnyt yhtään mitään väärin. Itse vaan painoin sitä seuraavaa ajoneuvonappia ohjaimesta, eli se vaihtaa niinku toiseen ajoneuvoon. Jaahas, kaatu peli sitten. Kyllä näin justissa. Voi Sahara sentään. Nyt teillä on musta ruutu hetken. Malttakin kun peli aukki, niin mä näytän teille ja itekin haluan nähdä, että miten kaukaa se peli nyt niinku lähti alusta. Mulla on tunnin autossa vielä laitettu peliin, eli niinku... Tulla niinku todennäköisesti missaamaan osa reistä, mutta ennen minnekään sitä muuta, kun mä tiedän mitä se nyt on. Hei, lähde nyt käyntiin peli. Please. Please, please, please. Vai meni koko peli paskaks sitten. Itse ainakin lähtee käyntiin, varmaan mietti. No niin nytte. Autosave on varmaan se uusin, joo. Mennään sinne ja katsotaan mikä se on se tilanne nyt täällä. Otellaan hetki kun lattaa. Siinä on tuo pikku tuommoinen työntöjuttu. Tasauskone, millä voi työntää. Joo. 292 on jäänyt näköjään tässä, eli katsotaanpa karttaa. No eipä se ole tässä menetettiin 3-4, ei haittaa mitään. Tai niinku, miksi mä tästä koneesta nyt pääsen pois? Tää mä en ymmärrä. Koska niinku... Mulla niinku jiistä lähtee pois, mutta kun jiitä paljon, ei lähde pois tämä ukko. Tulee vaan tämä paska tähän päälle. Eikö exit oo eestä? Mulla on toinenkin nappi näköjään. Oho, uppista. Mutta nytten tosi nopeasti siirretään tämän laitteen paikkaa. Ja varmaan joudutaan vetämään niin kuin, ehkä uudestaan näitä johtojakin täällä. Kellokki on 4 kohta, niin tulee tuo Simsin jakso julki. Niin kuin tässä kun nauhoitan, niin on keskiviikko. Teillä tämä on torstai, niin... Tuo Simpsin Loni tuli tuossa just tulleen julkin, niin saa nähdä. Mikä on sitten vastaanotto pelille? Tää voitti sen äänestyksen, mutta en sitä tiedä, kun... Ja osaa katsoa sitä, ei tykkää, niin miten ne siihen suuttuu, kun ne vaan ei. Mutta niinku...
meistä on pakko kenenkään kahtoo, niin se on se hyvä periaate. Tuossa on vetokoukku, otetaan nyt tuo talteen tuo laite tuosta. Kaivinkoneesta voi itse siirtää myöhemmin. Oho. Oho. Hui, siinä vähän niinku tuo... Vaikeeta tuo pakittaminen, kun näppäimistä on käynyt tässä ajaa, vaikka vois ohjaaminen kanssa, mutta ei, nyt ei jaksa. On tuossa polven päällä odottaa, että se tippuu lattialle kohta. Nytten sitten, voiko tän jotenkin merkitä toklella? Tämä on näistä paras. Tämä on paras. Toggle square, joo, sen voi merkitä. Hyvä. Se on siis nyt tässä se. Ja toinen paikka on sitten tuossa. Joo, ei mitään täällä nyt pomppii. No jätän nyt tähän tämä sitten. Se on hyvä siinä. Noin. Sillä vähän vinossa, voi pranaa. On nyt tosi tarkka tämä homma tässä. Se on niinku ihan suorassa nytte. Menee hyvin. Siinä. Se on nyt siinä minun mielestä. Läkä lähde valumaan, no niin ei haittaa. Kyllä se vähän haittaa, voi... Nyt on niinku herkillä, nyt on herkillä oikeesti. Nyt se ei vielä kiinnikkää tuolla, että olokat siinä. Ja mun on pakko nyt saa se muuten häiritteen. Melkein suuttu, kun tämä on vaan leikkiä. Tämmöstä kissahirileikkiä tuossa tehdään ja... Joo, tulee tänne. Onks täällä niinku muuta vesilähettä sit täällä ympärillä? Jo täällä ei vetää saa mitään. Okei. Okay. Nyt joutuu tekemään sitä tosi pitkä niinku liitännän tänne. Niinku tarvitaan tämä ja vesijohto. Okei. Okay. Nyt niinku vois hakki periaatteessa tuolta sen punaisen johon liittimen. Niin saan tämä kauemmaksi. Ja sit tarvittaan varmaan myös se virta johon liitti. Onko mulla semmoista? Eikö mä yhden ostanut? Se on tulla auton kyyvissä varmaan. Nyt tarvittaan tämä tästä. Eikös niin? Tämä niinku auttaa tuota punaista johtoa. Eikö mä tarvii punaisen johonkin? No eipä se haittaa. Mulla on tuolla autossa. Näin, tämä tästä jouttaa niinku mäkkeen. Hyvä niinku tähän näin. Noin, sit tarvittaan se punainen johto. Eikö letku, ei se johto oo. Johossa menee sähkö ja letkussa menee joku neste, mikä nyt ikinä onkaan. Ei niinku nyt tämä täältä, nyt jää autokin päälle, antaa olla. Nyt tehdään tämä homma loppu, sitten lyy vaan pillit pussiin ja... Ruvetaan ensi jakso hyvillä mielin kaivamaan sitä kultaa sitten ihan urakalla. Näin, vetää nyt tämä niinku niin pitkälle kuin mennä, ei oo mitään menetettävä nyt tässä. Suorana vaan näin se tulee. Se on hyvä siinä, sitten haetaan se liitin. Tämä täältä näin. Nyt toivon mukaan sitten riittää tuo vihreä kun pittus. Kyllä se riittää tuon, joo. Noin, noin, se on siinä hyvää. Ja tämä sitten täältä laitetaan rullalle tälleen. Ja lyyvä se tuonne liittimen päähän oikeaan kulmaan. Noin. Vai tästä tulee kyllä. Vai mitä ootte mieltä? Tämä on meidän ikioma kaivos. Nyt on vaan tarvittaan tehdä se työ. Niin ollaan niinku tosi rikkaita sitten. Sen verran voi sanoa jo. Jos tulee se yli kilo per sankko, niin ei oo mitään hättää. No mitään nyt tämä taas pelleilee.
mun ihan laitetaan kirjalle se tästä nyt tulle. Noi, se on siinä. Ja sit tarvitaan se virtajohto liitin sille ja se on tämä. Mutta onko mä tällä nyt toista virtajohtoa sitten vai pitääkö mun taas lähteä kylälle? Toivon mukaan ei. Jos yksi johto puuttuu, niin se on niinku liian iso homma. Paikka kiinni. Ja voisin kyllä tää generaattorin tunne laittaa toisen generaattorin tuonne, koska mulla on yksi ylimääräinen, mutta tehdään nyt tälleen siistillä tavalla tämä homma. Ja mullahan on se tuolla se yksi generaattori, mikä ei ole käytössä. Se voisi viedä tuonne laitteen viereen vaan suoraan ja sanoa, että se on siinä. Noin, ja sitten katsotaan, onko täällä virtajohto. Mulla pitäisi olla yksi ylimääräinen. Ja nyt sekä ei välttämättä riitä tuolta sitten. Mennäänpä kaahtomaan. No eihän mulla oo, no. Viiän tämä sitten, eli otetaan tämä pois. Eikös niin? Tuo on turha, koska joo. Eikö tämä vähän tälle laittaa tää hommaa monimutkaiseksi, mutta eipä se haittaa. Saanpa ainakin suoraan nyt niinku virta tuonne helposti. Niin nyt niinku tämä johto nyt vähän rullalle tähän. Ja viiava tonne laitteen viereen se laitos. Ei ihan viereen, mutta niinku melkein. Noin. Tämä jouttaa viedä tonne varastoon. Ennenkin on jään tuohon niinku tyhjä tuo kone, pitää tankata. Eikö, onko tuo tyhjä? Eikö tuo punainen vaan näkyy tuolla? Tämä tänne näin. Taas kahvi jäätyy kuppi. Tai niinku ei se jäädy, mutta se jäähtyy. Joo, nyt sitten viien tämä ja onkin tuohon toisen liittimen kohdalle, eikö siinä on hyvää? Niinku tähän justiinsa. Näin vaan. Se on se niinku helpo viedä tuon kylkeen ja aina laittaa päälle, mutta mä niinku tykkään, että kaikki on tälle niinku siistit itselle, kun mä kuitenkin mun tuota siirtämään, kun ei muuta siitä tätäkin sitten koon ajan, niin nyt tämä on tässä. Tää tarvii siirtää tästä minnekään. Se vaan nyt on tässä näin. No, perhana nyt. Sori kirjolla, mutta kun tämä on niinku hermoja raastavaa tämä touhu täällä. Hyvä, vähän kirreemmälle, tuota, niin se taipuu. Noin, se on siinä. Nyt meillä on virta, veet. Kaikki on valmiina. Tää suurta päivää varten, kun ruvetaan kaivamaan kultaa. Nyt lyhyvä auto. Auto lyhyvään tähän näin. Sitten vielä siirretään tämä koneen loppuun. Niin, tämä just tiellä tässä. Niin lähdetpä nyt päälle. Miks nyt niinku kaikkari lähde pois päältä? Okei. Eikö oho, mä olin tuo juttu niinku päällä. Okei, sori oma mokaa. Nyt vaikka tää porakone tähän näin. Virrat pois ypäätään kyyvistä. Jakso päättyy tähän. Kiitos kaikille, jotka katsoi tänne asti. Nyt vaan kaivikone siirretään johonkin tähän ja ruvetaan, tai niinku tänne pois, jos on parempi siirtää tähän. Kaavettaa se tästä vaan lapetaan oikein täysiä sitä kultaa kyytiä, se on siinä. Kiitos kaikille, otetaan kuvatta jostain. Noin. Joo, nähdään ensi jaksossa, ylihuomenna tai huomenna, se on morjens.